Me ollaan Tuusulan Kellokoskella tällaisella uudella omakotitaloalueella. Talo on konkarakentajan oula, hirsikoti, 166 neliötä. Kun me vasta haaveiltiin rakentamisesta, niin mulla oli työpaikalla sisäilmaongelmia. Ja sen takia me alettiin ottaa selvää mahdollisuudesta rakentaa hirsitalo. Meillä on perheessä paljon allergioita ja astmaa. Esimerkiksi mulla pölyallergia oireet on täysin hävinnyt viimeisen 2 vuoden aikana. Alun perin me päädyttiin tähän talomalliin sen takia, että tässä on avarat oleskelutilat, tarpeeksi säilytystilaa. Hyvä pohja ja yhdessä tasossa. Kaikista ihaninta täällä kyllä on toi meidän keittiö. Me keksittiin mun isän kanssa teetättää se puusepällä. Meillä oli mielikuva, että hirsi rakentaminen on kallista, mutta lopulta selvisi, että se on järkevä ratkaisu myös taloudellisesti.